Helena. Lehmiä ja kaikkia, mutta sitten musta tuli lypsykarjatilan emäntä. Onko teillä vielä lehmiä? Ei, oli 99 lähti, just tuli tää EU ja kaikki, jotta ne lantelat rakentaa ja kaikki, niin joo. Laitan parhaat samaan sopimaan. Kaikki kyrsän vuonna tehty navetta, niin siihen on ollut korjattavaa niin paljon. Ja onneksi ei mihinkään riehtynyt, sanoin näin ihan suoraan, tää aika meni tähän. Nyt niin, saa majolla yhtään. Niin. Niin, ja maaseudusta lukee, niin joo. Lukumaan tarjoadaan halua.